Florida Panthersin Alexander Barkov on kerännyt tällä kaudella runsaasti kehuja pelaamisestaan NHL:ssä. Mies osoitti lauantaina olevansa myös upea joukkuepelaaja, kun hän jätti tekemättä varman maalin Arizona Coyotesia vastaan. Coyotes pelasi ilman maalivahtia ja Barkovilla oli edessään tyhjä maali. Hän päätti kuitenkin jättää osuman tekemättä ja tarjoili kiekon joukkuekaverilleen Jamie McGinnille, joka iski kiekon tyhjiin. McGinnan ylisti Barkovia ottelun jälkeen, asiasta kertoo toimittaja Jameson Olive Twitterissä. Tiesin, että minun piti olla valmiina. Hän on epäitsekkäin tuntemani tyyppi, hän on mahtava ihminen, jota ei voi kehua tarpeeksi, arvasin hänen tekevän niin, ylisti McGinnan.